Metsä Board is Europe's leading producer of fresh forest fiber carton boards and the world's leading manufacturer of coated white top craftliners. Meidän kartonki on taivekartonkia ja lopputuotteet on näitä lääkepakkaukset, suklaarasiat, postikortit esimerkiksi. Entiset paperirullat, niin halkasijat oli paljon pienempiä ja nykyiset taivekartonkirullat, niin halkasijat on jopa 2,1 metriä. Tämä on prosessiteollisuutta. Nosturin pitää toimia 24/7 häiriöttömästi. Jos ei se sitä tee, se aiheuttaa meille välittömästi isoja ongelmia myös alkupään prosesseissa. Konecranes has been the equipment and service supplier to the Metsä Board Äänekoski factory from the year 1987. To meet the requirement of also handling larger carton board rolls, Metsä Board decided to upgrade the technology to a completely new design. No, aikaisemmin kun meillä oli tiheätä paperia, niin meillä oli tämmöinen alipaine nostin tuttujen kesken pusu, joita meillä oli kaksi kappaletta tällä tehtaalla. Ja nyt kun meillä on sitten huokoista kartonkia, niin materiaali on jo toisenlainen. Konecranesista tuli tämä esitys, että tämmöinen gripperikin on olemassa. Ja sitä kautta sitten lähdettiin. Kyllä meillä oli pelkotiloja tässä, voin myöntää, että kun hankintaa tehtiin, että kun me oltiin niin totuttu siihen alipaine nostimeen. Ja kun meidän nosturi on 7500 kilon nosturi ja tämä nykyinen gripperi painaa sen 2500 kiloa, niin tällä me päästiin 5000 kilon rulliin, joka on meille oikein sopivia. Sitten kun tarjousvaiheeseen tultiin, niin meillähän kävi sitten osasto tuolla tekemässä koeajoja. Sehän toimii erinomaisesti ja teki jopa soikeasta rullista pyöreitä, kun se puristaa niin tasaisesti. Konecranes took the new challenge seriously. The time schedule for the project was extremely tight. No, meillä oli hyvin tiukka aikataulu, että keskimäärin kaikille laitetoimittajille jäi 4 kuukautta toimitusaikaa. Konecranes hoiti tehtävänsä ja gripperi tuli ajoissa paikalle. Käyttöotto oli kyllä rivakka ja siinä huomattiin, että siellä on todella ammattitaitoista porukkaa taustalla. Ja meillä oli tästä ryhmästä aikaisempaa kokemusta vuoden 2008 projektissa. Ja sujuvaa ja se, mitä me haluttiin muutoksia, niin tuli kyllä ripeällä aikataululla. Sanoisiko näin, että niin paljon on kokemusta miehillä, että puolestakin ajatuksesta jo ymmärretään, niin kuin mitä asiakas haluaa. Ja meidän projekti niin starttasi aikataulun mukaan, niin kuin oli sovittu, että me oltiin tuotannolla syyskuun alussa. The new Konecranes technology allows full flexibility of the warehouse process, handling different types of rolls 24/7. This is vital for the future success in the ever-changing paper industry. Tästä tuli sellainen arkkirulla varasto kuin me oltiin ajateltu. Se on luotettava ja toimii erittäin nopeasti. Ja kun tiedetään tämä huoltosuhde Konecranesiin, niin uskomme, että tämä laitteisto on ihan yhtä käyttökuntoinen ja käyttökelpoinen pitkän ajan sen, minkä me ollaan ajateltu, että tämä laite on toiminnassa. Kyllä paperiteollisuudessa mitoitetaan laitteet 20 vuodelle, että otetaan siitä semmoinen targetti.